Heippa kaikki. Kävin hammaslääkärissä, ne otti hampaan pois. Ei sit enää kuulema kaluu saannu. Se oli juureasti halki. Nyt lähti Lassolta hammas, ei saa syödä mitään. Ei saa syödä mitään nyt koko päivässä. Ai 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 ai. Hammas lähti. Joo. Otti hampaan pois. No, eipä enää vaivaa. Se on vaivannut jo puoli vuotta. 2 tuntia ei saa syödä. Vältä poistopäivänä kuumia ruokia ei saa, kylmää saa vissiin juoda. Joo. Kyllä. Mutta kävin tuossa S-Marketissa. Oli pakko ostaa nyt jäätelöä, jos ei muuta pysty tänään syömään. Niin ostin jäätelöä. Pistetään näkkiä tuonne pakkaseen ennen kuin ne sulaa täysin. Sielläkin on jotain pikkuherkkuja. Mutta kolaa piti lähteä hakemaan. Nyt on halpaa kolaa S-Marketissa. 2 euroa tommonen. 2 päkki. Rahat taas kortilla, ne ei oikein enempää raskin ostaa. Ehkä 10 ei rahaa. Mutta kattokaa, minkä Laslo osti. Nyt alkoi muuten Lassolla joulu. Nyt alkoi joulu. Joulun jälkeen vasta taas pajalle. Ostin pitkästä aikaa, en muista onko ikinä muuten ostanut vielä kinkkua. Tää nyt on kinkkurulla, mutta joulun kunniaksi niin jotain lihaa. Tääkin maksu oli 20. Kallista on. Olisiko tänään kinkun valvojaiset? Antakaas mulle vinkkiä, kauan tää pitää olla uunissa. Jätetään tää tähän. Jätetään tuohon hellalle se lämpiää. Kinkkupussejakin vielä. Tää noita uunipusseja löytyy. Vanhoja. Laitetaan se sinne. Tänne laitetaan tämä. Antakaas vinkkiä. En ole pahemmin kinkkuja paistellut, tai itse asiassa en ikinä. Tää on Laslon ensimmäinen oma joulukinkku. 2,2 kiloa suunnilleen. Kauan tää pitää olla uunissa ja paljon laitetaan lämpöä tonne. Antakaas vinkki, antaa sen siinä vielä lämmitä rauhassa. Mutta tällaiset ostokset. Nyt alkoi joululomat sopivasti. Onneksi sain hammaslääkärin, niin ainakaan enää vaivat toi hammas. Otti ton poskihampaan pois vissiin. Ei kyllä tuntunut missään, vieläkin on puolipäätä puuduksissa. Mutta ei mulla taas muuta. Selvää viikonloppua kaikille.